Terve, mä oon Mikko nimi. Moi, ja mä oon Tuomas Danruus. Yes, me ollaan klinikoimassa Vantaalla 28.3. F-musiikin suuressa rumpupäivässä. Tule paikan päälle tai seuraa livenä rockway.fi, yeah. missä oletkin. Yeah. Yeah. Mä ajateltiin soittaa kahdella setillä sellaisia improvisoituja asioita. Katsotaan, mihin se johtaa meidän grove-asiat, mutta pääasiassa on kuuntelu. Yes, Keep a good spirit Ooh. Uh, yeah Nah yeah. yo yeah.